Moro. Koira pilasi ensimmäisen yrityksen, ei se ole sen vika. Ei oo hänen vika. Joo. Tänään mä esittelen teille mun raketit. Tälle vuodenvaihteelle. Bingo! 1 paketti aavetykkejä, näin muuta missään järjestyksessä. Sitten on turbotundereita. Sitten on vähän isompaa ilmapommia Fallout. Siis kattokaa vaan näitä koko eroja. Siis Fallout. Sitten tässä on turbotundereita. Niin, kerratkaapa tuosta. Näköistä tää on. Tänne mahtuu sisälle turbotunderi. Mitä vittu? Siellä. Koko erot. On aika iso. Tie. Tää eteenpäin. Niin. Tää on 1 paketti. Tätä on 1 paketti. Saat tietää. Niin voi olla vähän enemmän. Turbotunderi. Ja aavetykki ja Fallout. Sitten. Siinä on Aaliarkon metsästäjät. Tarvitsette tietää jo mitä löytyy sit sen kanssa. Turbokotasia. Veikotasia. Tulejoutaja. Ja Overlord 8. Tosi hyvä. Tää näyttää. Noissa oli vissiin vähän huonommat efektit eka. Mut sit nää toiset pommit on paljon hienompia kuin sitä. Tykäreitä. 3 pakettia. Thunderpack. Nää on kyllä hyviä. Toinen paketti turpoja. Aarrearkku. Ja viikinkisetti. Ja tämän vuoden finaalipata. Grand Slam. Joo, ei näistä sen enempää. Tämän vuoden se budjetti oli 120, niin maksoi 125 € yhteensä. Oi vitsi, et saa muuten nähdä tätä koodia tästä. Ja kiitos kun olet. Moro.